Eli jatketaan tässä vielä vähän aikaa tuota Laten alkamaa arvoittelua. Kenet tapaamme seuraavaksi? Hän on siis ilman muuta suomalainen. Joo. Väittäisin, että hän on melkein kaikille suomalaisille myös tuttu ja ollut tuttu jo noin 40 vuoden verran. Mitä muuta voisimme hänestä sanoa? Valtava määrä levymenestyksiä. Ja sitten voidaan sanoa sen verran, että hänen ääntään on kuultu viimeisen runsaan puolen vuoden aikana hyvin runsaasti, tai kuten aina radioaaloilla. Mutta haastatteluja hän ei ole antanut. Hän on julkisuudessa ollut ennen kaikkea musiikin takia, mutta tässä noin runsas puoli vuotta, noin vuosi sitten aika paljon oli julkisuudessa tämmöisten henkilökohtaisten asioiden, muun muassa avioran tiimoilta, ja sehän ei välttämättä aina niin kivaa, mutta nyt hän avautui. Nyt hän avautui meidän toimittajallemme, ja kuka hän sitten on? Laitetaan sitten herrat, Katri Helä. Niin monta saamme, ja kolhaisuja kohtaan. Näistä kuvista on kulunut jo lähes 40 vuotta, ja koko tuon ajan on Katri Helena ollut suomalaisten suosikkilaulaja. Levystudiossa voi kohdata historian havinaa. Mä oon käynyt nämä kaikki vaiheet läpi. Silloin kun keksittiin, että tässä on tämmöinen boksauksen poisto, niin ensin ne oli tuolla Jouko Ahera, semmoinen legendaarinen äänittäjä. Okay. Niin kaikki naistensa sukkahousut ja polvisukat pätki, ja ne oli aina niinku semmoisen ympyrän päällä ja sitten rutattu tähän näin. Ja me aina kysyttiin, että onko varmaa, että ne on pesty ennen kuin ne on laitettu. Katri Helena on levyttänyt tähän mennessä jo yli 400 laulua, joista monet suomalaisten suursuosikkeja. Kyllä mä luulen, että mä muistasin ainakin ihan pienellä muistuttelulla. Vaikea sanoa, mutta kyllä minun varmaan niin yhtäkkiä ohjelmistossa voi olla 100 ja sitten 150. Voi ajatella, että pari sataa laulua voisin aika hyvin löytää tältä koneelta. Tuleeko tilanne, että sanat hukkuu jonnekin? No joskus voi joku sana, mutta se on keskittymisjuttu, että jos on väsynyt tai sitten jos tulee joku häiriötekijä, että rupeaa miettimään muuta. Mutta yleensä se on kummallinen tämä pää, että sieltä löytyy aina korvaava sana tai jotain, että se on kumma, että sieltä tulee lallatus, jos tulee, niin se on ihan viimeinen hätä, mutta yllä sieltä korvaava sana aina löytyy. Takahuoneessa riittää rempseää tunnelmaa ennen konserttia. Mä etin sitä uutta puhelinta, mutta 24 tuuman näyttöä ei ole missään. Mutta Bluetoothia löytyy, mutta 24 vuoden näyttöä löytyy. Pian 60 vuotta täyttävä taiteilija on nähnyt uransa varrella miltei kaiken mahdollisen. Mä sain nähdä 60-luvulla ja näköjään vielä 70-luvullakin näiden kaikkien legendojen kanssa töitä. En muista, joko luettelin sulle nää, että no, kun Jori oli, sitten Tapsa, Repe, Toivo Kärki tietysti, jonka mä näin jo pikkutyttönä. Ja Olavi Virran kanssa myöskin tein töitä. Ketä vielä? Severi Suhonen. Tauno Palonkin kanssa olen ollut keikalla. Minkälainen keikka se oli? Se oli jossain ravintolassa Helsingissä, jossa mä lauloin ja sitten hän tuli merirosvona. Sillain silmän päällä lappu ja hän lauloi sitten tämän Rosvoroopen. Julkisten elämä tunnetaan lehtien palstoilta pikkutarkkaan, joten yksityiselämän kiemurat iloineen ja suruineen ovat kaikkien tiedossa. Mutta kuinka pärjätä ihmisenä kaiken julkisen keskellä? Kun katselee toisen ihmisen elämää, niin ajattelee, että minä en kestäisi, ja hän saattaa sanoa ihan samoin. Ja kuitenkin me kestetään tätä elämää. Mun mielestä meidät on luotu kestämään. Meillä on kuitenkin semmoisia apukeinoja aika paljon täällä. On toiset ihmiset ja on vanhat viisaat, jotka ovat nähneet ja kokeneet ja tietävät, miten ihmisen elämä oikeastaan menee. Mä uskon siihen, että kenellekään ei anneta enempää kuin mitä hän kestää, mutta voi olla, että silloin kun ihmiset luopuu kesken, niin he eivät ole sitten osanneet etsiä apua. Ovat väsyneet siihen ehkä, tai luovuttaneet
koska apua on aina olemassa. Missä mainingit rantoja syö, säälimättä kallion lyö, missä kivien kuiskaile vain, salat kanssasi kuunnella sain. Tuleeko laulajalle itsellesi koskaan mieleen pelko, että jos minut unohdetaan, tuleekin joku, joka nousee tuolta ja kukaan ei enää ole minusta kiinnostunut? Vaikuttaakohan tämä vähän tuota ylenpalttiselta, jos sanon, että nyt ei tule, ei tule enää, mutta on tullut kyllä aiempina vuosikymmeninä, mutta mulla on jotenkin nyt semmoinen olo, että mun kanssa me mennään niin kuin yhtä jalkaa niin monien tuhansien ihmisten kanssa. Mun ikäluokka on suuri ikäluokka. Meitä on nuorempia ja vanhempia hirveän paljon, jotka kuljetaan täällä maailmassa samantyyppisin näköaloin. Me on nähty jo niin kuin sodan jälkeinen elämä esimerkiksi. Ja me on nähty se 60-luvun, 50-luvun, 60-luvun nousukausi, jolloin niin kuin ei ollut mitään rajoja maailmassa. Me voitiin, oli töitä. Tosin jo 60-luvullakin pikkukylästä lähdettiin, niin kuin minäkin lähdin, mutta että maailma oli mahdollisuuksia, kaikki mahdollisuudet, mihin itse kyettiin. Ja sitten me on nähty se, miten maailma muuttuu. Se muuttuu pätkätyöksi, pätkäelämäksi. Kaikki on lyhyitä, elämä on, meille tarjotaan lyhyitä jaksoja kaikenlaisessa viihteessä, myöskin vakavissa asioissa. Me on muututtu pätkäihmisiksi. Katri-Helena on ollut monessa mukana, mutta yhä on laulaminen hänelle kaikki kaikessa. Se on jännä. Olinhan mä sitten operettiteatterissa ja kaikenlaista sitä on tehnyt, mutta kyllä sitten tietyssä vaiheessa aina on tullut semmoinen olo, että mä haluan vain laulaa. On ollut hyvä kokeilla kaikkea muuta.